alusta. Että tekin päästä mukaan. Mulla on tuolla tommonen Caravan-kolli 19-levuinen, millä mä oon pelannut jonkin aikaa. Tällä kertaa mä aloitan alusta. Attention prisoners! For your crimes against Ariath, you have been exiled to the forsaken continent of Rayclass. Mulla on 2 vaihtoehtoa, millä mä oon miettinyt, millä mä aloitan. Joko They were right to fear me. Witch, eli If only they had Noidalla, listened to their cowardice. Had they not taken my tai home with sitten fire, olis I tota would not have Shadow taken their A children. simple varjolla. job, I was told. Silence a big mouth, Ja get a big lopputulos pay. tuli siihen, että And no one was kaveri going to be the wiser. kanssa näyttää Tidy, Shadow aika hyvä. except for one Kokeillaan loose tällä end. millainen tää on. Me. I would have kept my mouth Pelattava. shut. Professional integrity, it's called. Unfortunately, Katsotaan, not mitä something tästä my tulee. employers believed in. They raised a toast to a job well done. I drank, and the next thing I know, I'm on this stinking crate bound for exile. It's not a complete loss, I suppose. The way I hear it, there'll be plenty of work for a man of my talents in Täällä Rayclass. toimi... Sitten ei tullut. Ton nimeksi se, mitä mä meinasin. Toi on hieno nimi. Tää nimi on käytössä. No sitten ensimmäinen käyttänyt nimi kaikissa peleissä. Saa nähdä mitä tästä tulee. Pelasin viimeksi, niin oli vähän hakusas tää peli aluksi. Katsotaan, osaako nyt. Ihan vitun pitkiä nää on. No, ei. Nothing like a brisk dip to start the day. Now where on God's arse am I? Joo, tosiaan. Tästä on hiukkasen aikaa, kun tätä on viimeksi pelannut. Ja yhtään mitä tästä Bastards dumped near 24 of us off that ship. You and me were all that survived the swim. Never was much difference between exile and the death sentence. tää on ihan... Once I catch my breath here, we'll take a look around, see what Rayclass does on offer. I thought I saw smoke at those ruins up the beach. Joo. It could be worth checking if they... Aha, tänne zombeihin. Hienoa, kannibaalit tuli heti alkuun perästä näin. Tämmösiä jos muistaa. Joo, ja tosiaan mulla ei ole mitään hajua näitä, mitä näillä tehdään. Jotkut noista on rahaa, jotkut teleportteja, jotkut jotain muita, niin vieläkään mitään kärryä, mitä niillä tehdään. Tää on nyt vaan ihan aluksi tämmönen meno ennen kuin päästään vetää tätä koko peli läpi, että tää harjoittaa tää alkuhomma. Täältä kannattaa kerää kaikki mahdollinen, mitä vaan eteen tulee. Joo,
Alkaa tosiaan ihmetellä, kun sitä mä oon välillä aika hiljaa. Mä oon tottunut puhua vielä kovin paljon. Mä selostan tässä jotain tärkeimpiä kohtia, mitä tässä tulee. Ja täällä on ihan perseestä välillä, kun tää ei osu noihin vihollisiin. Ne on tästä perseestä. Ja nyt tästä täytyy itsestään noita HP-potionit ja mana-potionit. Et se on tässä kans huono puoli, että tässä ei tarvii ostaa vaikka 2 HP-potionia ja 1 mana-potioni, niin niillä pärjää koko peli läpi asti. It's nice not being dead yet. Joo. Kuten huomatte, tässä on vähän niinku nää pointtihommat jostakin Final Fantasystä otettu tähän. Ja näitäkään mä en vielä osaa kunnolla maailman mennään. Mana ja sit barbaarilamme meni Terralifeen. Tätä lotan nyt sitten manalla. Suurimmassa osassa vähän niinku Diabloa. Ja seikkailu tämmöstä räiskintä perustaa. Hauskaa ajan vietä. Nää skorpionit on ihan perästä, vai mitä vituhan nääkin skorppareet nää saatana onkaan. Tunne vie HP:tä enemmän kuin nuo saatana kannibaalit. Tässä pelissä kannattaa ihan kaikki mahdollinen kerätä mitä vaan tulee eteen. Niistä hyötyy aika paljon. Tässä on ensimmäinen boss alkuosa, mikä on aika helppo. Tosiaan noin botit kasvaa, mutta ei ois helppoa. Tää on kyllä helppoa. Joo, kohta päästään sinne mistä nää niinku kaikki alkaa. Tää on ihan helppo tää eka paikka. Nyt päästään itse siihen peliin ja ensimmäiseen kaupunkiin.
No niin, eli me päästiin saamista kaikki. Tää niinku tarina alkaa. Auta tällä takaa. I saw what you did to Hillock out there, Shadow. Lion Eye's watch isn't much, but it's ours. We could use you. Ja nää on samalla kauppiaita. Näille voi myydä kaikkea. Sitten nää mitä nää on vihreä sininen. Näihin laitetaan näitä timantteja. Ja just niinku tää on niinku timantti, mikä voidaan pistää esim. Vaikka tohon vihreäseen. Vaan pitää katsoa, että mikä näistä on paras. Ton voi myydä. Joo, voi myydä. No niin, sitä ei tunnistettu. Niin on tietenkin. No, sit mä myyn vielä tota. No, mä käytän nyt näitä ainakin aluksi. Toi eka. Tuolta. Tohon. Nää pistetään ihan tälleenkin, että nää vaan viedään toi painaa. No, se onkin. En tiedä mitä hyötyä. Nää on tosiaan rahaa. Tämmönen paperi juttu. Täällä on sitten NS-pankki. Missä mulla on näköjään edellisen tyypin noi tavarat. Eli nää on näitä, että näillä voi tunnistaa nämä tavarat. Ja nää käy rahasta samalla. Nyt me saatiin tää auki. Tästä käyttöön. Sitten noin tohon. Ja loput noin voi myydä, kun ei ne ole oikein tee mitään. Can I help? Ihan yksinkertainen peli. Toisaalta tähän olisi voinut laittaa lisää vaikeutta, että no HP-pullot ja manapullot ei täytyy itsestään, mutta en oo tekijä, niin en voi asialle mitään. Ja sitten tosiaan siniset tämmöset on teleportteja, mitä tästä tulee myöhemmän pelin vaiheessa vastaan. Sitten jutellaan tää kanssa. Niin, nää on sit näitä reuta. Jotakin ihme juttuja. Mistä mulle ei A sodden shadow staggered. There's an island, a hot shore of the terraces. That's where my Mary... Tässä vaiheessa. Eli meidän pitää löytää jonkunnäköinen luolasto. Ja tää on niinku ensimmäisen aktin eka paikka tää, mikä tässä näkyy koko tää alue. Sillä. Fine work with Hillock. Where'd you learn to fight like that? No, don't tell me. Niin, tässä on näitä timantteja just mitä mä puhuin. Mitä laitetaan noihin aseisiinkin. Niitä saa aina yhden tehtävän jälkeen muistaakseni.
Sininen antaa 7-11 gold damagea. Ja se on aika hyvä tähän alkuun. Tai sit fire damagea. Tai sitten 15% enemmän area. Jotakin juttua. Mä otan ton goldin. Se on aika hyvä. Tää väliin. Ja sit näiltä saa ostettua näitä aseita ja näitä. Niitä ei tosiaan saa ennen kuin et on laittanut noita STR ja näitä juttuja. Ja levojen mukaan. Tossa on eka tehtävä. Mikä pitää tehdä? Lähdetään kattoo, millainen tehtävä se on. Selviää ensi jaksossa. Teen näitä YouTubessa, kun on se tyhmä juttu, että siinä on se aikaraja. Kun mä en oo maksaa sitä hommaa, niin mä lopetan tän videon nyt. Ja mä teen tähän perään heti toisen. Kiitoksia.